Party girls, don't get hurt, can't feel anything. When will I learn? I push it down, push it down. Tentaba tava di curta ne. Sitten täällä on hieno lila. Siellä on sielu. Mitä? Siellä on sielu. Ei sitä uskoa, että tullaan näin korkeasti koulutettuja henkilöitä. Oliko sulla 10-vuotisjuhlat eskis? Ai mistä ajeesta? Laitettiin meidän kaikki huolet ja murheet tuohon käpypalloon ja nyt me heitetään ne tonne Atlantin pöpelikköön. Anna mennä! Yes. Bye bye. Sinne meni! Ei kaivata! Ei kaivata!